EK1. 5, 4, 3, 2, 1 ja mene. 40 oikein täys, 120. Mä purasin hyvin. Pikkunyppy keskeltä. 60 oikein eri plus lopussa yli. 80. Vasen eri miinus ylös, oikee laita. 80. Nyppy vasen laita, 40 oikein helppo alas. 30 vasen eri pyöree. 130. Nyppy vasen laita, 20 oikein helppo notko. 40 nyppy vasen laita, täys. 80 vasen eri plus ylös. 70 oikein eri yli. 30. Vasen täys notkoon, 120. Pikku nyppy vasen täys, 160. Ja oikein hidas risteys. 30. Vasen täys alas. 180. Pikkunyppy, 40 vasen täys. 60 oikee eri. 30. Nyppy keskeltä täys. 100. Nyppy keskeltä täys, 120. Pitkä nyppy keskeltä täys, 220. Nyppy keskeltä täys, 250. Pikkunyppy, 60. Nyppy 150, nyppy ja vasen eri miinus. Eli nyppy ja vasen eri miinus. 120. Oikein hidas risteys. 30. Oikein täys 60. Oikein täys notko. 70. Pikkunyppy keskeltä. 80 oikein täys miinus, pitkä lopussa yli pienen, 130. Notko 80, vasen helppo plus pirun pitkä. Eli vasen helppo plus pirun pitkä sieltä päästä. 150. Vasen täys 100. Pikkunyppy keskeltä täys 120. Nyppy jatkaa oikein helppo plus notko. 50 oikein eri lyhyt. 60 oikein täys 100. Vasen täys yli pienten ylös. 60 pikkunyppy vasen laita täys. 220. Nyppy keskeltä täys 140. Nyppy oikein laita 50, vasen helppo, pirun pitkä lopussa keskeltä yli. Nyppy oikein laita 50, vasen helppo, pirun pitkä lopussa keskeltä yli. 150. Notko 70, pitkä nyppy keskeltä. 60 oikein helppo, pyöree pitkä. 50. Vasen helppo, pyöree. Alas. Eli vasen helppo pyöree alas 60, pikku nyppy keskeltä täys 130. Nyppy keskeltä 40 oikein helppo plus lopussa notkoon. 60, nyppy keskeltä täys 120. Oikein helppo pirun pitkä lopussa notkoon. 40. Nyppy oikein laita jatkaa oikein täys miinus. Eli nyppy oikein laita jatkaa oikein täys miinus. 70 vasen helppo pitkä lopussa alas. 150. Nyppy jatkaa oikein helppo miinus notkoon pitkänä. 60. Vasen helppo plus pirun pitkä lopussa yli pienen. 160. Pikkunotko oikein helppo yli kahden. 70. Pikkunyppy keskeltä täys 120. Vasen helppo pyöree 80. Nyppy keskeltä täys 30. Vasen helppo notko jatkaa vasen
helppo yliaukee. 60 oikein täys miinus. 40 nyppy jatkaa oikein helppo. 40 oikein täys yli pienen. 70 pikkunyppy täys. 70 vasen täys miinus lopussa yli. 50 oikein täys miinus notkoon. Jatkaa vasen helppo miinus ylös. 130. Nyppy vasen laita. 30 oikein eri notkoon. 40. Oikein helppo yli. Jatkaa vasen eri plus pitkä alas. 50. Oikee täys 40. Vasen täys 40. Oikee täys notkon 101 nyppy vasen laita. Huomio notko vasen helppo. Joo, siitä notko vasen helppo. 30 oikee helppo. 81 nyppy keskeltä 50 vasen hidas risteys. Nypyn päältä tulee aika nopeasti risteys. 100. Ja oikein hidas risteys. 100. Nyppy vasen laita. 30 oikee, notko oikee eri. 30 vasen eri yli pienen. Tämä tarkasti tämä pikkutie. 70 nyppy vasen laita. 20 oikee eri miinus notkoon. Lopussa keskeltä yli. 30 vasen K. Eli 30 vasen K, 50, oikee eri, 40, vasen eri miinus, 40, notko 30 vasen eri, 40 oikee eri miinus, 50, vasen helppo yli pienen, 100, oikee täys yli pienen, 50, vasen täys yli pienen, 100. Vasen helppo miinus. 81. Huomio oikein nopee alas. Tämmösen runkipaikka. 101. Hyvä. Oikein täys miinus. 50. Nyppy jatkaa notkoon. 30 oikein eri miinus. Sieltä oikein eri miinus. 30. Vasen täys. 60. Vasen helppo. 80. Oikein helppo plus yli pienen. Ja 60 vasen eri. Oikein helppo plus yli pienen. 60 vasen eri. 50 oikein eri. Ylös. 60. Oikein eri pyöree. 50 vasen täys yli pienen. Vasen täys yli pienen. 201. Oikein eri pyöree. 40 vasen eri miinus notko lopussa yli pienen. Eli vasen eri miinus notko lopussa yli pienen. 80. Oikein täys. 40 vasen täys 130. Nyppy oikein laita 60 vasen hidas risteys alamäki jarru. 40. Vasen täys pitkä. 60. Oikee täys. 220. Rytkyjä 50, notkoon täys 100. Pitkä nyppy keskeltä täys. 130. Pikku nyppy keskeltä täys 150. Nyppy keskeltä täys 100. Nyppy jatkaa oikein helppo plus alas. Sieltä nyt jatkaa oikein helppo plus alas. Loiva alku. 100 oikein helppo. 70 oikein helppo miinus. 200. Pikkunyppy vasen eri pirun pitkä loiva alku. 2 osaa. 60. Oikein eri pirun pitkä. Eli on 60 oikein eri pirun pitkä. 151. Hyvä. Oikein täys yli. 100. Nyppy keskeltä täys. 130. Pitkä nyppy keskeltä täys.
70. Nyppy keskeltä täys. 230 ja maali. Siellä meni tarvetti maali. Otapa heti sitten jarrun. Jokko saa 30 öljylämmötkin.